Moi kaikille! Tänään minä ja Rasse. Taas uuden futishaasteen parissa, siellä on Rasse. Ja toivottavasti tälle kanavalle nyt tulee jotain tilaajiikin. Mä oon taas täällä Peltolan kentällä kuvailemassa uutta futishaastetta. Ja nyt meillä olisi ideana sellainen, että tuolla on nyt tämä meidän oma pikku maali. Tai ei meidän ihan oma, mutta sinne me vedetään tällaista, että toinen maalissa, toinen yrittää kikkailla ja sitten vielä vetää maalin. Mutta tänään saattaa tulla toisiakin haasteita vielä. Ja nauttikaa videosta. Cristiano Ronaldo, Wayne Rooney, Veron, Suarez, Van Basten, Gianluigi Buffon, Xavi, Iniesta, Drogba, Hazard, Tevez, Schweinsteiger, Steven Gerrard, Alessandro Del Piero, Neymar Forlan, Özil, Nakata, Jean-Pierre Papin, Ballack, Van Persie, Beckham, Giggs, Scholes, but the strongest of them all. Zinedine Zidane.